Raatissa pelataan sunnuntaina ykkösen ottelu AC Oulu vastaan Myllykosken palloja. Pallo TV:n ottelu ennakossa AC Oulun päävalmentaja Mika Lähderinne. Terve Mika. Terve. Otetaan pieni yhteenveto ensin tässä alkukaudesta. Nyt on 6 kierrosta tähän mennessä pelattu. Teillä on 10 pistettä. 3 voittoa, 2 tasuria ja 2 tappiota. Teidän maalisuhde on 6-2. Oletko tyytyväinen kauteen tähän mennessä? No kaksijakoinenhan tämä alkukausi on ollut, että ensimmäinen vaihe niin on sekä tuloksellisesti että myös pelillisesti olin tyytyväinen, että pelillisesti mentiin myös oikeaan suuntaan, että oltiin oikealla polulla. Nyt sitten on vaikeampi vaihe tässä käynnissä ja pikkasen on eksytty siltä polulta ja suurin kysymys oikeastaan on, että miten pystytään käsittelemään tämä vaikea vaihe ja sitten palaamaan takaisin sille oikealle reitille. Että kaikille joukkueille tulee vaikeita vaiheita, mutta ne suuremmat kysymykset, että miten ne pystyy aina käsittelemään. Viime torstaina 1-0 tappio Musan Salmalle Porissa. Mitä siellä oikein tapahtui? No Musa käytti kentän salat paremmin hyväkseen. Toki iso pettymyshän se tappio oli, mutta tulosta pitää kunnioittaa. Minkälaisella ottelusuunnitelmalla te lähditte tuohon Musa-otteluun? No kyllä me ennakkoon kentän kunto tiedettiin ja pyrittiin omaa pelaamista muokkaamaan sen mukaan, että tuommoisissa peleissä niin se ensimmäinen maali on tosi isossa osassa ja Musa sen sai ja sen jälkeen puolusti kyllä omaa boksia, omaa maaliaan niin antaamuksella. Joo. No sunnuntaina vastassa Myllykosken pallo. Mitä me Myllykosken pallosta tiedetään? No sarja nousi ja perinteikäs seura. Puolustavat, tai uskoisin, että puolustavat myös syvältä tiivistä. Tosi edellisissä pelissä ovat harrastaneet korkeita prässiä, varsin aktiivista semmoista, että saan nähdä, että minkälaisen pelisuunnitelman he sitten meitä vastaan kehittävät. Minkälaiseen ottelukuvaan te olette valmistautuneet? No omasta pelaamista meidän pitää lähteä liikkeelle. Tietyllä tavalla nyt kun vaikea vaihe, niin palataan, lähdetään perusasioista liikkeelle. Et se oma puolustuspelaaminen, varsinkin oma boksi puolustaminen jämäkämmäksi ja sitten toiminta yläalueella ja viimeiset syötöt, tietyt hyökkäysmallit ja toki viimeistely, niin niitä on petrattava. Olit tehnyt Musa-otteluun muutoksia. Pelasitte 2 kärellä. Oli ensimmäistä kertaa nähtiin Morin ja Mäkelä kärjessä. Jatkatteko samalla kokoonpanolla tai samalla pelijärjestelmällä vai miten ajatus kulkee kokoonpanon suhteen näin MyPa-pelialla? No ei tehdä MyPalle liian helpoksi, niin en lähde paljastamaan sitähän. Mekin kirjoitettiin omissa otteluraporteissamme tuosta Musa-ottelusta ja samoin TEPS-pelistä. David Ramadingaajan poissaolo näkyy yllättävän selvästi etenkin teidän hyökkäyspelissä ja pallollisessa pelissä muutenkin. Mikä Daven tilanne on tällä hetkellä? Todennäköisesti ei tule olemaan kokoonpanossa huomenna. Silloin Porissa niin vähän testailtiin, mutta ei uskallettu siinä ottaa riskiä eikä olisi missään nimessä kannattunutkaan. Kannattanutkaan ottaa. Nyt sitten rauhoitetaan tilanne ja toivotaan, että mies on ensi viikolla mukana. Minkälaista vammasta on kysymys? Pieni lihasvamma. Oletko sä ollut yllättynyt siitä, että miten paljon Ramadingaan poissaolo näkyy teidän pelissä? En ole. Kiitokset tästä ja onnea sunnuntaan otteluun. Kiitos.